Onko kämppäsi likainen bileiden jälkeen? Onko lattialla paskaa niin, että mennään saa sitä pois? Ei hätää, ongelmia on ratkaisu. Hoover 2.0. Helvetin hyvä imuri. Tässä ei lopu toiminnot kesken. Löytyy 1-4 imutehoa mahdollisuudet tässä. Sitten löytyy säätömahdollisuus moneen kulmaan. Menee pieneen reikään. Kato, näetkö, helppo pestä myös alta. Ja mikä parasta, kuten näette tässä näin, paskaa, ei hätää. Hoover on myös hiljainen, ei häiritse naapureita. Kuten huomasitte, hiljainen, ei häiritse naapureita. Ajovalo, Xenonis. Näkee pimeämpääkin nurkkaa. Ja helvetin pitkä roikka. Pystyy melkein koko huoneen samalla roikalla. Imuroimaan. Kuten näette. Se on helppo laittaa näihin keskellä seinää oleviin pistokkeisiin. Ja ei tässä voi pistää muuta kuin kuulet täällä parin tunnin päästä huomaa, että onko bileitä ollutkaan, kun pistetään Hooverilla rallattua.